Hei vaan taas kaikille tärttöläkellä Mitähän mä olin saamassa? Mä olin jotain niinku aloittamassa le-sanalla alkavaa. Mut Super Mario 3D Worldin pari. Miks mä menin siihen, Meidän on tullut, ei just pitänyt juovit ja hiilihapollista juomaan ennen tätä nauttamista. Nyt tulee ulos musta, mutta mä pääsin World 6:een. Ja me ollaan nimittäin jo yli puolen väliin ihan kepaseen. Clear Pipe Cruise. Ja tänään ollaan tosissaan on Luigin vuoro jälleen kerran. And then here we go. Njau, mä otan teet kiinni. Te ette ikinä ois arvannut, että mä ois tullut teidän päätä. Mitä sä haluat? Me pois! Anteeks, miten sä sait muhun osuttua? Sä oot näitä samperi juttuja. Miks tässä on... What? Onks tuolla jotain kanssa? Really? 4 kolikon tähden mä teit on. Sure! Minnekä nää menee nää? Aine tulee vaan ulos tosta, okei. That's fine. Okei, mene, kun menee sinne! Mä vittu missään nyt 2. Ai, se kääntyy automaattisesti poispäin. No mitä ihmisä me... tolla! Mä oon idiotti, miksi mä en tajun aikaisemmin kahti ton? Onks super tyhmä. Tänään jotenkin toi! Okei. Ja mulla ei edes mitään niinku ylimääräistä niinku poweruppeja antaa tälle. Mä luulen, että se automaattisesti menee tonne oikealle, okei. Mä tykkään pelata Mario-pelejä, koska nää menee täysin, nää onnistuu aina niin hyvin. Aina niin hyvin. Nää on niin hyvin aina onnistuu multa, joo. Todellakin. Hop, ota siitä ja anna mulle se. Thank you. Mennään hakemaan nää 4 kolikkoa, koska ne on tärkeitä. Ihme. Okei! Kuinka teidän päivä menee? Mulla menee tosi hyvin, niin kuin näette. Enää nyt uudestaan menee ohi siitä saakelivit ja putkessa. Herra jeesus luikin, ihan oikeesti. Voi voi. Nyt en kylläkään hakemassa tuota saakelin 4 tähteen. Ei oo sen arvon. Okei, mene sinne. Ja mene ylös, thank you. Otan ne kolikot siitä ihan huvikses, nice. Ja nyt! Mä ohjaan sen saakeli menemään tonne perhana laatikkoon. Mä painan oikein. Thank you. Okei. Okay. Alkujutuista huolimatta, mä pystyn tähän. We can do this. Oh no. Wow! Kerkisi ennen sua. Mitä säkin haluat siinä? Mene poikkeen. Okay. Hop. Yeah. Wee! Vanuppi. Thank you. Voiko noita muuten tappaa? Mä vähän epäinen. Voiko? Joo, mä sitä mäkin. Nää on niinku jostain syystä nää kuolemattomia nää tyypit. Hyvä nyt. Wii! tää on cooli. Cooli kenttä. I like it already. Vaan mene! Melkein saanut mulle kiinni. Vähän menis pelottaa. Boosh! Wow! Miau! Niin, menkää liityt poikkeen. Tää on mun juttu nyt. Wow! Mä haluun ton bowblockin. I want it. Okei, niin lähellä. No sinällä tosi niinku neljä näyttää kanssa olevan niin hauskaa noilla. Mä haluan kyllä tollasen pehmolelu. Tollasen pehmolelu se on ihan super sepeli. Jälleen kerran päästä siihen, että kaikki nämä Mario jutut niinku periaatteessa voisi olla niinku niitä pehmoleluja. Minne sä saakeli menit? Luigi, please. Luigi, go home your drug. Okei. Okay. Nyt. Point. Jee! Yeah. Nyt me päästetään kyytiin. Jee! Yeah. Wow! Brump! Tos kotsaa taas yksi ukko, koska se on tarpeen mulle, kuten olette huomannut. Okei, mitäs jännää täällä on? Onks please sanoin, että on niitä juoksukenttejä, ne on niin kivoja! Yes! Mä tykkään näistä, ne on tosi kivoja. Mä en saanut tota... Oh! What? Vähänkö siisi? Ai tässäkö tää on tullut tää... Se Mario Kart 8kin tämä poweruppi tosta. Vai kumpi tuli ensin? Musta Mario Kart taisi tulla ehkä ennemmin. En minä muista enää. Mä muistan näitä pelien vittu tulopäiviä. Mutta tuliko tosta toi poweruppi? Jos tuli, niin aika cool. Okei. Okay. Hyvä. Nyt mennään. Oh no! Mene sinne. Hyvä. Wow! Yes, avaa mulle. Ja sitten
Keritäkö me? Ei keritä, nyt keritä. Njau! Prup! Sanglitö ime pölypallot, ette saa mua. Okei, moi Captain Toad. Oiks mä... Ai mä en voi ponkata suun. Ei! Ei! Mä halusin estää sen niinku menemästä, mä painoin heti niinku just vastakkaisen suuntaan sille. Luigi, älä tee sitä! Sitten Luigi vaan halus mennä ja tehdä sen. Luigi vaan halus. Sille ei voi mitään. Jos Luigi haluaa tommosen tankoon, niin sit sitä ei voi estää. Tossa saatiin kaikki noin vihreitä, joka on tosi kiva. Jee! Yeah. Kummitustalo! Just kun mä pääsin sanomaan sille, että yes, niinku että mä haluan niinku seuraava kummitustalo. Nythän se on täällä pilvissä. Weird. Että se on pilvissä. Mutta ihan sama, mennään! Woo! Mä vittien rakastan näitä kummitustaloja. Ja näette nää niinku musiikitkin on yleensä ollut parhaimpia ikinä. Toinen on myös nämä kaikki castle-kentät ollut kanssa. Niin se on kanssa tosi hyvä musiikki ollut myös. Täällä on näitä tyyppejä. What am I gonna do about you? Teet sä mulle yhtään mitään? Tai niinku ylipäätänsä, voit sä rikkoa noin? Kiitos. Voit sä rikkoa tän? Kuunnelkaa tää musiikki. Ihana vittu viulu sen edes saakeli. Tää peli is so good! So good music! Oh! No jostain syystä ajattelin, että Luigi ei pääse tonne hyppäämään, mutta totta kai se pääsee, se on Luigi. Nyt kyllä, okei. Luigi, mä sanoisin, että on aika vaarallista mennä täällä, mutta no. Mitä nyt ei näitten keijujen tähteen tekisi? Menkää poikkeen, voitteko te oikeesti vaan mennä poikkeen? Au! Aino ei satuta niinku tolla tavalla, okei. Weird. Mene pois siitä! Menkää pois! Älä viiti! Menkää pois! This is mine! Hyvä. Jännä, ne ei satuta sua silloin, kun ne koskee. Ois se toki luulu. Mä en oo nähnyt yhtään missä vielä vihreätä tähteä. Se on taatusti mennyt jo. Mistä niinku, missä mukaan oli sitten? Voinko mä vittää puotta teitä alas häirittämässä? Koska te oikeesti häiritte mua ihan liikaa. Go away! Go away! Mene pois! Näyttävästi en, joten antaa olla. Ihan sama, mä sain viime kentästä 3 tähteä. Sen riittää niinku, jos mä en yhdestä kentästä saa yhtä. Boink! Voinko mennä tältä kautta? Oh, come on, se näytti ehkä mä oisin voinut mennä sieltä. Oisin luullut, että se oli joku secret. Okei, täällä on vettä. Ei lähdy! Okei. Saakeli vittu, tää saakeli boot. Mä yritän hyppäätä tonne, mutta... No ei käy yhtään yhteen tämä saakeli juttu. Okei, nyt. Jee, koska Luigi on... Tää on hyvä valinta tähän, koska Luigi pystyy hyppäämään muuta korkeammalle. Nice. Okei. No. Fuck you. Ei, me pois. Go away. Oh no. Tää on paha. Uusittu tähti. Kimi! Mä sitten mitä varten tää on? Voinko mä mennä niinku tänne? Ja tehdä jotain siistiä tällä? Ei, okei. Okay. Tää vaan... Oh no. Älä juokse tässä paikassa, no. Okei, siinä on yks vihreä tähti. Boomee pois! Pois! Hush! Siitä! Tänkö se on vähän nopeampi kuin minä, niin sit saa mut kiinni. Ja kun se pystyy niinkun... oikaisemaan. Oh no. Saata menetä tässä... Powerpain boys. Tai voi vedettää henkilinkin. Sekin on toinen vaihtoehto. Luigi ei kestänyt enää painetta. Se hyppäs alas. Alright. Tuo oli tosi creepy. Kun se tällainen kaatuu, niin... Vähän kuin mua pelottis, jos mennä tommosessa... Okei, se jakso hypätä tuolle. Nice. Oli hyvä. Mennä puu pois. Puu pois. Hoppadeja! Woo! What are you? Missä kohta se on? Tossa. LOL. Okei. Okay. Great. Okei. Okay. Voitteko se rikkoa nää? Tai jotain. Okei, okay, hyvä. Seuratkaa tää! Mä katsoin liikaa noita tyyppejä, niin mä en tajunnut mille Luigi oli menossa. Ei, mun pitää tehdä tää uudestaan. Kuitenkin peilään tän. Viimeksi meni niinku niin hyvin, niin nyt se ei varmasti mennä näin hyvin. Tää on niin hyvin, kuin miten se äsken meni. Jep! Mä sanoin! Se ikinä menee, jos sä kerran saat se onnistumaan silleen niinku suhteellisen ekalla kerralla. Niin se ei todellakaan mene sitten niin hyvin niinku seuraavalla kerralla. Ei todellakaan. Tai ainakaan mulla ei. Mulla ei ikinä toimi se tolleen.
Ja mä niinku tein jonkun hyvin, sitten mä niinku en osaa tehdä sitä seuraavan kerran oikein samalla tavalla. Okei, okay. Point. Okei, no mitä tässä nyt pitää tehdä? Rikko nää kaikki, nähtävästi. Hyvä, sä yks seurat mua tosi hyvin. Nice, hyvä, hyvä tyttö, poika, whatever, mikäli ootko. Nice, thank you. Entäs sit nää, voiks mä rikko nää ihan yksin? No, okei. Pitäis mun nyt oikeesti puottaa teitä alas? Ke? Miten mä edes puotan teidät? Come on, aah! Jäädä puhutaan siitä! Toi kaveri päätti silleen, että mä kostan sun puolestasi, veli. Jos sinä putoat, niin putoaa tuo vihreä mieskin. Herra jeesus, niillä oli oikeesti hyvä. Ne oli jopa taktikoidu. Niillä oli ilmiselvä taktiikka mielessä tossa tilanteessa. Jee! Sä oot edes yks. Oikeesti me missattiin kaks. Herra jeesus. Niitä ei oikeesti nähnyt ollenkaan, missä ne olimme näillä. Noniin! Elikkä teidät pitäis... Näin. Thank you! Okei, mä voin siis tappaa näitä. Mä luulin, että mä vaan niinku en pystynyt tekemään mitään. Kava! Väärä suunta! Jee! Putoshan se sääkeli. Älä vähän vittiä luikin putoa siitä reunalta. Oli nimittäin niin se lähellä, että Jee, loppu! Okei. Poink. Oh no. Ja se meni tosi hyvin. Tästä on pilvää alapää. mä väitän itselleni, että mä oon hyvä, mutta joskus se vaan tulee esille, että mä en oikeastaan oo hyvä. Pum! Okei, okay, siitä saatti toi. Mä unohdin, että mä saatiin toi stämpi. Jee! 6-9. Se on hyvä lopetta. Se on niinku semmonen numero, mikä aina on jotenkin hirvee. Oh, tuo varmaan vaatii vittu 100. 6-9 on aina semmonen hauska numero, joka vaan niinku silleen tyyliin naurattaa ne kaikkea, mutta taas toisesta ei naurata ketään. You know? Paljon sä vaadit? Mä en sanoin 100. Oh, täällä on tätä poisonia. Deep Jungle Drift. Mä en tykkää näistä Poison kentistä. Yllättäen, koska se on vähän niinku laava. Jos sä putoat, Jordan. Oh, tää on tällainen kenttä. Great. Oh, thank you. Täällä on varmasti... Yeah! What? Okei. Okay. Mä vaan pääsin tuonne korkealle. Great. Oh, no. Tagli. Päästä mut tänne yläpon. Oh, no. Wow! Sääkli vittiä, te ette vaan mitään. Mä oon vittiä... Mä oon kissa Luigi. Maailman vahvin otus ikinä. Wihihihi! Jep! Eikä, mä meen feilasin. Mä vittiä menin niin nopeesti, että toi ihme toi rafti pysyy perässä. Eikö niitä monta noita rafteja? Oh, okei. Okay. Rafti, kiitos, koska mä en todellakaan pääse hyppäämään tonne asti tälle. Joten mun pitää niinku vähän niinku leverage. Wii! Jep, toi olisi tarvinnut sen kissamarjo sen hyökkäysiskun, tai sen niinku sen syöksyiskun. Okei, okay, hop! Mä pääsen tänne ja fine! Look at me! Mä en pääse tonne ylös, kun mulla ei ole sitä kissamarjo. Jee, yeah, kissamarjo, vittu, kissa Luigi. Kissa asua, ehkä pitäis sanoa paremmin. Siellä olisi varmaan ollut vihreitä, ihan varmasti. Okei, okay, nyt se siitä. Jep, siellä se olisi ollut! Se oli niin melkein. Scheisse! Mä saan sen. Nyt mennään niinku niin pitkälle tässä, että niinku, come on. Näin. Ollaan ihan tässä reunalla. Au, ihan sama, koska mä otetaan tällaista. Oh, onks mä saa tästä? Come on! Mitä? Voi jumalauta, sä saakeli vittu perverana meilen. Joskus minä sanon, että joskus minä vaan vihaan elämän. Jää sille vaan pikkusen. Joskus vaan. Okei. Okay. No, matkataan tälle rennosti tässä saakeli sitten, eikä yritetä olla mitenkään nopeita tai mitenkään hienoja tekijöitä missään. Sounds good. Tässä on näköjään pudotus. Joten mä toivon, että raftit sä oot valmiina. Jos musta tuntuu mä en oo, vois mä olla tälleen. Täristä tässä kyyvissä. Ei voi pelottaa. Noniin, lähetäs. Missä kohtaa noi on noi? And here we go! Wee!
Blunt! Tää oli hauska. That was fun. Ja poink! Jep, päästiin loppuun ja mä en edes päästä tonne ylös, koska mulla ei ole kissa Mario. Ai peli, sä oot niin mukava, koska sä niinku vaadit ton kissaa sun kotommit ja jutun ajan. Nyt tuntuu oikeesti, että mä oon pettänyt jonkun. Koska niinku, mä en saanut piettiä tätä kissaa, se on saatu hirveen pitkään tossa muutenkaan. Niin se niinku, tuntuu, että niinku puolet kentästä jää näkemättä, kun mä en pystynyt menemään sinne päälleen tälle. No, ei voi mitään. Ei saatu yhtään vihreätä tähteekään sille. Oh! Hello! Sä oot oikein... Ah, jälleen kerran noita. Kiitos, mutta ei kiitos, mä en tarvii nyt niitä vielä. Okei. Okay. Mikä ihme Royal Knight sä luulet olevas? Royaali tommonen... Prince Bully Blockade. Okei. Okay. Se on prinssi. Selvä. Tanssia ja laulua, no niin. Tämähän on showta tämä. Mitä mun pitäis tehdä edes? What? Oh, meneekö se tohon kiinni? Oh! Sitten mun pitää mennä täältä. Miten randomisti noi menee? Eikö mä voi ohjata itteni? Tai en? I don't get it. Okei, okay, whatever. No niin, tulee sinne tuohon. Au. No niin, tulee sinne tähän. Hyvä. Ja sitten mä tota... Come on, menee siihen putkeen! Miten mä voin ohjata tonne nopeesti? Toi niinku liikkuu niin nopeesti, mä en pysty kerkeä ohjaamaan tota. Sakeli! Sakeli Prince Blockade. Nyt se jäi jumiin tohon sakeli putken reunaan. Hyvä Luigi. Come on. En mä pysty ohjaamaan sitä tuohon keskimmäiseen. What the fuck? Jaa, tässä menee pitkään, joka ei todellakaan pitäisi mennä näin pitkään. Au! Mä haluaisin käyttää tätä tässä. Tää on bullshittia. What? Oh! Ai, okei, mun tarvinnut keskiä sitä peppua, vaan mun pitää lyhyä se tonne. Okei, okei, no sitten tää vittu tuli poverpöön parasta. Bonk! Bonk! Okei, okay, mä tajusin sen, okei, okay, ei mitään hätää. I got it. Woo! Ja boink! Mä en tiedä yhtään, miksi mulla on noin pitkä kestä tajutettu. Herran jestas. Olin vähän tyhmä pahoittaminen. Prump! Jee! Yeah. Yeah. Ai vitsi. Oikeesti, miten mulla kesti noin pitkään tajutettu? No siis ekana mulla tuli just mieleen, että mä niinku vaan... Mun pitää mennä siihen putkessa ja niinku mennä sen takais. Iskemään sitä. Ei mä ollenkaan osannut alettaa silleen, että se niinku... Pitäis niinku tunkea sinne putkeen, koska niinku näette sen putken koko verrattuna toi mikä toi prinssi oli, niin... Ei se niinku... What? Okei, okay, whatever. Meillä on kaksi valintaa. Tää on kivalle. Tässä mennään pitkin seiniä. Bullet Bill Base. Okei, okay, heti kun sä laitat nimeen Bullet Bill, se ei oo enää kiva. mä jotenkin toivoisin tähän vittu kissapoveruppi. Määhui! Okei, okay, siellä on Bullet Bill. Got it. Älä... Älä pitää ainakaan menetä itseasiassa tossa. Hyvä, yes! Kissa power up, nice! Wii! Okei, okay, minne me ollaan menossa? What are we doing? Okei. Okay. Okei, okay, no toista me päästään kissa power upilla. Poink! Come on! Hyvä Luigi! Joku täällä olisi ollut jotain? Täällä. Oh, secret! Oh, hei! No, aika vähän kolikot. Mä oisin halunnut kyllä niinku vihreän tähän ja silleen. Okei, okay, toki on fine. Toki on fine. Poinkkeen sen sinne. Täällä on ainakin jotain. Poink! Miten korkealla mä oon menossa? Mites täällä on? Random blocki. Okei. Okay. That's cool. Ei niinku mitään tarkoitusta tuolla. Kuitenkin joku tulee sanomaan kommentissa. Sillä oli tarkoitus! Mä oon silleen aijaa. Mä oon silleen, Ovel! Ja point. Tossa olisi ollut vihreä tähti, okei. Okay. Mä olisin ainakin tän ajan tästä. Nice. Ja yeah, sitten menee. Point. Onks tää eka vihreä tähti? On, okei, okay, hyvä. Mä en oo sitten mistannut toista missään. Nice. Minne mä oon menossa? Täällä ihan ku... Täällä olisi ollut jossain jotain. Tonne suuntaan, okei. Okay. Here we go! Niau! En mä tarvi sun apua, saakeli keijukainen.
Mä voisin ottaa sun avun vastaan, jos sä vois niinku tyyliin vaikka scoutata alueen niinku muuten kuin tolleen seisomalla 2 metrin päässä. Yes, toinenkin se on päässä. Tuolla olisi jotain. Oli kysymysmerkki blogi. I want it. Mistä kautta mä pääsin sinne parhaiten? En ainakaan tosta, mistä mä nyt oon, joten pitää mennä tänne. Täältä? Jee, täältä riittää. Wow! Ja plomp! Give me that star! Ja boing! Jee, se meni tosi hyvin! Nice! Se meni paljon paremmin kuin mitä mä aloitin. Eipä puolet pel! Oli kiva tavata! Täällä jotain? Come on. Nice! Nice! Mene alas! Mihin se meni? Wow! Jee! Herjastas, rupesipa nyt niinku taas niinku... Sakelin nuhat ja kaikki maailman allergiat. Voisikään tehdä mut rauhaa. Säkö mä tykkävit ja talvesta enemmän, koska sillä ei oo nuhaa. Tai silloin ei oo tota... Silloin ei oo tota allergioita. Tykkään paljon enemmän silloin siitä. Thank you! Alright. Jatketa säti... Okei, tää ei näytä yhtäkkiä vaan. Okei, hyvä. Onneksi ei mennyt loppuun asti. Mä katsoin sille, että älä vittu miten tolle, että niinku ne menee loppuun asti. Sä oot iso tyyppi! Vittu miten kovan näköinen. Mä ohitan sut täysin! EI! Mä luulin, että mä iskin sitä, mutta sitten iskenytkään. Saakeli! Otus. Älä yritäkö olla vittu mun tiellä. Täällä saattaa olla riski. No, here we go! Here we go! Jos mä pystyn kuitenkin kiipeämään! Kiiper, yes! Saatiin pelottele mua tolleen. Nice! Kiva toi niinku tommonen... Tossa oli toi niinku... Varjoefekti, ne antoi sulle osvittaa, missä toi oli. Tää on loppu. Missä on viimeinen vihreä tähti? Whatever. Luikin pääs huipulle, se on nyt se pääasi. Se ei tällä kertaa jäänyt siihen tangon juureen, vaan sille minä tyydyn tähän. Miau. Nice, nice. Budididip. Mario kahtoi sitä just tolloin sille. Oh my, what do I do? Point. Jep, 72, nice. Katsotaan vaatiko tuo nyt linna sitten mitään. Jotenkin musta tuntuu, että ehkä, jos vaatii, niin se on 80. Kävis järkeen. Näillä, millä minä on nimittäin saanut, on saanut niin hyvin näitä on hyvin saanut näitä vihreitä tähtiä, niin musta tuntuu, että semmonen siellä ok. Fuzzy Floodmine. Fuzzy. Kivan nimi. Tää on jahtauskenttä. Anna mulle sen. Tuo on kyllä oikeesti aika pelottava. Tää on creepyä, kun ne tulee tolle. Okei, missä mä oon? Mitä mä teen? Okei, mä oon täällä. Jesus Christ! Me pois sinä! Mä oon tän vaan täältä. Kiitos. Okei. Ne piti lähene. Mä vaan yritän kokea pitää silmän vihreä tähti. Tuolla ois. Miten mä... Miten kukaan pääsen tonne? En mitenkään. What? Olisiko tossa päässyt jotenkin niinku... hyppämällä tuota alapuolelta? Sieltä tuutte, okei, moi! No, kiva, että tuutte. Okei, menkää työ... Mihin mä vittu löin pääni? Luigi! Do your thing! Aika tommonen pikkunen whatever! Tämä on vihreä tähti. Siellä se olisi ollut! Mä just niinku just karvan varassa missan noin, missä no niinku mitä pitäisi olla tossa. En oo saanut hallita tota loikkaa. Se meni vähän liian, okei. Hyvä, se alkaa alusta, hyvä. Koska nyt mä tiedän missä ne vihreät tähdet on, niin I'm gonna be fine. Mennään mulle esiin tää. Nice. Mennään tästä suoraan tänne. Ja... Oh no! Tuo ei ole se paikka, missä olisi vihreitä. Nope. Mä olin siellä, miksi mä pääsin tosta, että mitä tässä tapahtui? Se ei ollut se paikka, mitä se vaati. Mä sanon tää tässä, jos oikein muistan. Jep.
Okei, okay, whatever. Ja mä sitten pääsen tonne. Ei, mulla ei mitään hajua, miten mä tonne pääsen. Oh, sä voit tehdä noille pilville tolleen! Sitten onneksi kävi mielessä toi yksi tommonen niinku ajatus. Huu! Pikkasen käy se melkein lailla. Poink! Ja nyt tässä tuossa... Come on. Au! Tossa on tää. Oh, no. Come on. Ei vittu, mä peilata niin täydellisesti, joten annetaan olla. Saati jo yksi. Se on tärkeintä. Se on enemmän kuin nolla. Joka oli alunperin multa saatavilla. Okei. Okay. Sä siitä me... Okei. Okay. Ei sitten. Ei mä pakota sua mihinkään, okei? Okay. Tää on stressaava. Come on. Oh, okei. Okay. Tää menee tällä. Hop. Hehehehe. Ette mä oon mulle mitään. Mä oon Super Luigi. Tai jotain. Nice. Woo! Nää musiikit. Ei vittu. Sori jos mä oikeesti niinku toistan itteni koko ajan, mutta kun mä en vaan kessä! Jee! Yeah! Tää oli vähän niinku vähemmän stressaavampi kuin mä oletin. Koska mä olisin luullut, että se olisi ollut paljon nopeammin tullut noi tyypit tuolta. Okei, okay. Jes mä saatiin se stämppi! Ilme just tommonen maailmanlopun nähneitä on silleen. Jee, 74. Poink! Mikä toi vie? Ei mennäkään tarvita tohonkaan niinku mitään tähtiä. Weird. Missä vaiheessa ne tulee sille, että niinku, mikä on se niinku se raja, että missä vaiheessa näihin tulee se tähtiraja? I don't know. Bowser's Bob-omb Brigade. Jälleen kerran Bob-omb Brigade. Tai ne Bob-ombeja ei oo vielä ollut, mutta taas tämmönen niinku junamatka. Missä ne lentävät on? Ne oli ihan parhaita Super Mario Bros. 3. Ne lentävät, ne on ihan huippu. Oh! Hello! Oh no! Ei! Mun ei pitänyt teitä herättää, fuck! Vois pitää vaan jatkaa eteenpäin, eikä niinku olla huolehtimatta noista. Ah! Mitä ihmettä? Okei, moi tyyppi. Okei. Okay. Yes, thank you! Nice! Okei, okay, tossa on pomppi. Mihin mä sut heitän? En mä tiedä mihin mä sä heitin, mut mä heitin sen johonkin. Tekiks ees mitään? Kyllä se reetti jotain tosta, mutta... Oh! Okei. Okay. What the fuck? Ah! Tää oli Hammer Bro! Hammer Bro! Vei minun jutu. Okei, sit. Pommi? Okei. Heitä se tohon. Woo! Nice! Ja prump! Yes, eka tähti. Nice. Juurikin niinku pitikin. Okei, okay, sitten mikä sinä oot? Nice! Hyy? Älä vitti. Mua ahistaa koko ajan ihan hirveesti, mä putoon. Sangliu! Otus! Thank you! Ja mitä susta tulee? Ei mitään. Okei, okay, entäs sinä? Mikä sinä oot? Wow! Mä mieluummin täältä kautta. Nice! Herra jeesus, mikä vitsi salamurhaaja oli! Juman kautta! loppuko nää nyt? Oh, ei, mä olin jo silleen, että am I done? Oh god! Oh no! Oh no! Oh no! Menkää pois! Mä en halua teitä, okei? Okay. Ei sinäkin sinä! Yes! Okei, okay, pääs mä hyppäämään tonne. Pääsen! Paitsi, mitä sitten? Päälle? Okei, okay, ei näköjään! Kävä kiersi, noi! Tuolla on semmonen juttu, fuck! Oh man, mä täysin missasin. Oh well! Ei voi mitään. Ei se pois pomppi! Ennen kuin reet mun käsi. Totta kai mä oisin se pommi tarvinnut tohon. Ja täällä olis ollu viimeinen vihreä tähti. No niin, kuka mulla vasta? Sinä taas. Oikeesti. Ootsä tehny mitään uutta? Nope. Ja oikeesti, kun mä oikeesti hävettää teidän puolesta, kun te ette oikeesti keksi mitään muita iskuja. Kun sä pyörit, sit sä pyörit, ja sit sä pyörit. Oho, oho, oho. Miten sä tos? Sä oot oppinut mitään ninjutsuakin näköjään tässä aikana. Okei, okay, pakka mieltä, kyllä se sieltä jotain yrittänyt. Mutta silti, säälittävä. Niinku, läätsä tyyppi! Sä et vaan niinku... Sun pitäis ihan oikeesti vaan niinku... Okei, okay, yritä kovemmin, mä sanon sille vaan sen. Sun pitäis yrittää vähän kovemmin. Sit se ehkä tuut onnistumaan. Anna mulle aika, poink! Jaa, siellä se on!
Aipa se ollaan siisti fleda. Menee tos tolle. Huh. Tuonne vuushiukset. Jotenkin muotitietoisin koko porukasta. Plus sininen niin väri muutenkin. Se on kiva väri. Varsinkin ton värinen sinne, mikä siellä on päällä. Toi saattaa olla täsmälleen sama värinen kuin mikä mun profiilissa kuvassa on. Jee! Yeah! Saatiin mitään vartsi kutoin läpi. Meillä on näin niinku kaksi maailmaa jäljellä. Tää on tuntuu oule, että mä oon niinku näin nopeasti saanut tän vedetty. Tässä tottakai tää on Mario-peli, ei tää niinku ookaan niinku niin pitkä niinku on. Tässähän tottakai niinku, mikä Mario-peleissä yleensä niinku varsinkin nyky Mario-peleissä tulee. Niin tulee se niinku se reply value on just nuo vihreät tähdet. Ja nähtävästi tässä on myös semmonen spesiaalimaailma. Niinku kahdeksannen sen maailman jälkeen. Jos taas sitten testataan sun taitoja vielä pidemmälle ja jos sä saat sen, niin sit sä saat sen niinku 100%. Et se, Mario-peleissä on yllättävän hyvä replay-value, jos se niinku ajattelee silleen, että no, minäpä vedin tämän läpi, että onpas tämä lyhyt. Että Mario-pelit yleensäkin on ollut tosi hyviä silleen, että niinku, niitä on vaan kiva sitten pelata niinku lisää ja lisää. Ja varsinkin tässäkin, niin tässä varmasti on niinku, huomaatte miten... Taas tämmönen! Eiku, vaatiko näihin niitä tietyn määrän niitä tähtiä? Oliks tää niitä? Ei ollu! Hoitan tää tässä vielä! Kyllä me saadaan tää fiksua aikaan! Motley's Boss Blob Big Battle! Motley Boss Blob! Motley Boss Blob! Hauska nimi! Koska tää on vaan niinku bossitappelu, niin hoidetaan tää poikkea! Mikä sus tulee? Cherry? Okei! Okay. Vaadinko mä tätä tähän boss-tappeluun? Huh. We'll see. Poink! Noniin, mikä sä oot? What are you? Okei! Moi! Oh, what the fuck? Come on, what the fuck? Come on, osu siihen, hyvää! Mä olin silleen niinku, mitä tässä tapahtuu? Oh god, mä en halua käyttää tätä, mä en halua kuolla nyt ihan ekaa sekunneilla. Oh, tuliko se ostaa isompi? Jesus Christ, että iso jätkä! Okei. Come on, vittu! Osu siihen! Woo! Nice! Hyvä mun veljeni! Sä teit hyvää työtä veljeni! Kiitos veljeni! Noniin. Tää viimeiset pomppimiset. Sä tuut lähelle. Sä tuut vähän liian lähelle. Tuu close to comfort. Okei. Okay. Ow god! Come on. Woo! Yeah! Ota siitä! Joku kameekin väärä veli. Tai toi enemmänkin näytti tolle Luigi von Koopalle. Kun tolle... Kamekille. Mut se ei ollut tietysti, koska tässä näköjään ei oo näitä... Bowserin lapsia ollenkaan. Joka on sinällään aika weird, mutta sinällään ymmärtää, koska ne on ollut jo niin monessa pelissä muutenkin, niin kaikki porukat tietää mitä ne niinku on ja minkälaiset tappelut niissä on ja tällaista. Viimeisin hyvä niinku versio, missä niinku tiedän niinku missä on käytetty hyvin näitä Bowserin lapsia, on tossa... Siinä Mario & Luigi siinä uusimmassa, tai no... Niin, uusimmassa siinä RPG-pelissä, joka on 3DS:llä. Mitkä mä muistan nimeä? Siis siinä on myös se Paper Mario. Niin siinä on käytetty tosi hyvin niin kun, että ne jokainen niistä Bowserin lapsista siinä pelissä, ne taistelut on haastavia, ne on tosi omaperäisiä, ja se on niin kun, ne on vaan tosi hyviä ne taistelut niissä. Vittu mä tykkään niissä Mario & Luigi RPG:ssä, ne on oikein superhyviä pelejä. Ne, jotka niinku on silleen, että no ei, miten se niinku Mario-peli toimii RPG:nä. Suosittelen kokeilemaan, jos teillä on mahdollisuutta. Se on oikeesti, ne on oikeesti aivan järjettömän hyviä pelejä. Ne on hyviä RPG:nä ja ne on hyviä myös pelejä niinku Mario-sarjassa. Okei, okay, mennään vaan koko ajan korkeimmaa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 a
Tää on World 7? What? Vai hetkinen, jääks multa joku vitja maailman välissä miettimättä? Ei, tää oli World 6. Okei, tän jälkeen on pakko olla vielä joku niinkun lisää NS-maailman vielä tän jälkeen. Ei en siis tarkoita erikoiskenttää tai erikois niinku sitä maailmaa, vaan tän jälkeen on pakko olla vielä yksi maailma. Koska tää ei voi olla loppu. Yleensä niissä on World 8.
Silleen come on, se on normaali Mario-logiikka. Mut jos tää on viimeinen niinku maailma, niin sitten on. Mutta meidän tän jakso tähän, joten kiitoksia vielä kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit ja parkoja tykkönappia tuota alapuolta. Arvostan todella sen teette. Musiikkakaverit ja kaverit tuttuvat kelle vaan. Musiikkakaverit on oikein kauneen. Nähdään tässä ensi kerralla ja se on moi moi!